Reikäkortti keksittiin Yhdysvaltain hallituksen toimeksiannosta, koska 1800-luvun lopussa Yhdysvaltojen väestölaskenta tehtiin käsin. Oli helppo arvioida, että 1890 sitä ei olisi enää ehditty 10 vuodessa tekemään ja seuraava väestölaskenta olisi tullut päälle. Kolumbian yliopistosta insinööriksi valmistunut Herman Hollerith pestautui apulaiseksi Yhdysvaltain väestönlaskentavirastoon vuonna 1879. Käsin tehtävän väestönlaskennan työläys ja hitaus saivat Hollerithin kehittelemään laskennan automatisointia. Tämä Herman Hollerith perusti yhtiön ja siitä on nämä reikäkorttikoneet lähtenyt. Ja tämä Hollerith-yhtiöhän yhdistettiin sitten muiden yhtiöiden kautta ja vuodesta 1924 nimeksi tuli IBM. Ja IBM on ollut sitten suurin valmistaja näille reikäkorttikoneille. Eli reikäkorttihan on tämän näköinen ja tässä on 12 allekkaista riviä ja 80 merkkiä. Eli siitä löytyy 960 semmoista paikkaa, mihin voidaan tehdä se reikä. Ja siihen pystytään sitten tallentamaan erilaista tietoa. Kone lukee näitä reikiä sitten ja niille reijille on annettu tietyt symbolit sitten. Eli siinä pystytään antamaan numeroita, kirjaimia tai ohjelmakoodia. Eli tässä on tallennettua tietoa, joka luetaan noista reiistä. Suomen ensimmäiset reikäkorttikoneet tulivat 1923 tilastolliseen päätoimistoon. Seuraavien vuosien aikana niitä saatiin vakuutusyhtiöiden, rahalaitosten ja teollisuuden käyttöön. Rautpohjaan hankittiin vuonna 1953 ensimmäiset reikäkorttikoneet, joilla ryhdyttiin tekemään muun muassa palkka-ajoja. Siis siellä lähtökohdat oli tunnit, kertoimet, tuntipalkka. Ja lopputuloksena piti olla palkkaliuska, joka voitiin antaa työntekijälle. Ja siitä jatkona tilipussi. Eli palkasta piti vähentää, ensiksi laskea tiettyjä kertoimia, jos tehtiin ylitöitä tai muita lisiä. Ja sitten vähennettiin veroja ja laskettiin näitä yhteen ja saatiin loppusummat. Palkanlaskenta perustui työntekijöiden tilikauden urakka- ja aikapalkkatietoihin, joiden kirjaaminen oli tuntikirjureiden työtä. Kellokorteilta saatiin työntekijöiden työaikatiedot sekä mahdolliset ylityöt ja myöhästymiset. Palkat maksettiin 2 viikon välein. 1970-luvulle asti maksu tapahtui käteisellä palkkakuoressa. Siellähän oli tietokonekortit, jotka niin kuin leimattiin, kun tultiin töihin ja kun lähdettiin. Siinä oli sitten 4 aikaa aina hirveä ruuhka, kun 4 sai vasta lähteä pois ja leimata, niin siinä oli pitkä jono, että kai ensimmäinen oli jo kortti siinä, että mun tehtävä oli viivata niitä reikäkorttia, eli pehmeillä lyijykynällä viivattiin, kun siinä oli semmoisia koloja, että esimerkiksi 10 tuntia, niin sieltä viivattiin se 10 tuntia. Viivatut kortit toimitettiin Hollerith-osastolle, jossa reprokone teki reijän viivan kohdalle. Syntyi henkilön tilikauden palkanlaskennan perustana toimiva reikäkortti. Palkka-ajossa reikäkortteja käsiteltiin erilaisilla reikäkorttikoneilla, joiden toimintaa ohjattiin ohjelmapaneelien avulla. Palkka-ajoprosessi alkoi palkkatietojen tultua tuntikirjureilta. Tilikauden palkanlaskenta kesti 2 päivää. Prosessin aikana mukaan otettiin erilaisia ohjekortteja. Koneilla korttipinoja lajiteltiin, yhdisteltiin, tehtiin laskutoimituksia sekä lävistettiin uusia kortteja. Vaiheet toistuivat useita kertoja. Korttien siirto laitteelta toiselle tapahtui käsin. Lopuksi tulostettiin palkkalaskelma sekä erilaisia listoja. Joo, ja se oli tosiaan se palkanlaskenta. Se oli semmoinen, että joku päivysti aina, niin kuin sieltä, joka oli tehnyt ne palkanlaskentaohjelmat. Muistan kerran, että mulle soitettiin keskellä yötä. Kaikki kuukausipalkkalaiset saa 50 penniä kuukausipalkkaa, että olisikohan joku virhe. Sittenhän oli se, että haettiin rahaa pankista ja pantiin ne niihin tilipusseihin. Ja vartija tai vartiointipäällikkö
vartioi meitä, kun me pussitettiin niitä rahoja. Sehän oli kauhea määrä rahaa. Isoilla kassillahan niitä kannettiin. Tehtiin lista. Kuinka monta satasta? Se oli rahalista. Rahalista. Niin. Ja ihan tarkkaan, että paljonko piti hakea sitten pankista rahaa, että ne saatiin. Koska ne pantiin tilipussin sisään jokaiselle se raha. Se tuli ihan konkreettisena rahaa. Ja se oli tämmöinen rinki. Yksi otti sen nauhan käteen, toinen laski siihen rahat, kolmas tarkasti. Ja sitten joskus kävi niin, että jää joku pieni hilukasa. Ei auta muuta kuin joka tilipussin sä aukaset ja tarkastat, että mistä pussista se puuttuu. Valmetissa varmaan harkittiin erilaisia vaihtoehtoja, jotta päästä siirtymään pois tästä hollerit reikäkorttiajasta. Ja pääkonttorissa varmaan tuli ajatus, että eiköhän tässä nyt oteta vähän isompi askel ja otetaan järeimmät laitteet. Ja näin päätettiin muodostaa tänne Jyväskylään tämä tietojenkäsittelykeskus. Ja se oli 68 vuoden lopussa, kun tuli nämä laitteistot sinne. Ja siis tämä nimenomaan tämä IBM 360. Alkuvuossahan siinä IBM-koneellakin niin kaikki tapahtui reikäkorteilta. Dataa ja ohjaus hoidettiin reikäkorteilta sille koneelle ja siellä ajettiin erinäisiä ohjelmia. Tosiaan palkkaa ruvettiin ajamaan 70. Sitten vähitellen reikäkortissa ruvettiin pääsee eroon, kun tuli nämä tallennusjärjestelmät, että päästiin dataa niin kuin tallentamaan suoraan päätteeltä sinne tietokoneen muistiin. Niin kuin palkkalaskennassakin, niin se tallennus vaan katkaistiin määrättyssä ajassa ja sitten ne kerättiin ne tiedot yhteen sieltä isokoneen levyltä ja käynnistettiin palkkaa jo. Ja siinä vaiheessa ei enää reikäkortteja käytetty, että kaikki oli jo isokoneen muistissa.